No morjesta, morjesta! Se olisi kuulkaas, hei, Comic Con Suomi nyt käynnissä. Tänään on ensimmäinen Comic Con päivä ja se on tuolla Tampereen messukeskuksessa. Ja mennään tsekkaa, mitä sieltä löytyy näin perjantain kunniaksi. No niin, hyvät ihmiset, se olisi kuulkaas Comic Con vihdosta viimein saatu tänne Suomeen ja mikä parasta vielä kaiken lisäksi Tampereelle, eli Tampereen messukeskuksessa vietetään nyt sitten kolmisen päivää. Mennään sisään tsekkailemaan, mitä kaikkea meille täältä löytyy, eli hyvin tänne on ainakin näin perjantain kunniaksi väkeä pamahtanut paikalle. Thank you.
Täällä on muuten yllättävän paljon kaikennäköistä figuurikamaa myynnissä, eli leffa-aiheisia, sarisaiheisia ja niin edespäin. Eli jos oot figuuriharrastaja, kuten itse asiassa meikäläinen, niin tää on ihan ehdoton paikka vierailla. Täällä on nimittäin kaikkea. Hyvää päivää. Päivää. Mister Jusa. Mikä meininki? No, meneehän tää. Meneehän tää. Menee. Thank you.
Noni, kato. Moi. Täällähän on tuttuja lisää. Joo. Mikä meininki? Ihan hyvä, ihan hyvä. Mitä sä teet täällä? Mä täällä esittelen roolipelaamista ihmisille. Okei. Okay. Aa, kato, sä oot niin speaker. Mä oon toinen puhuja. Noni, loistavaa. Joo. Hei, kiva. Joo. Hei, se olisi Comic-Conin toinen päivä. Nyt on lauantai ja näyttäisi ainakin siltä, että täällä on paljon paljon enemmän väkeä kuin oli eilen perjantaina. Mutta pamautetaan nyt hei tonne sisään katsoa, että mikä siellä on meininki. Täällä on muuten ihan hulluna jengiä. Siis paljon enemmän kuin oli perjantaina. Perjantaina oli aika helppo käydä kutkimassa justiinsa noita kojuja, katsoa ja tehdä ostoksia, jos haluaa jotain ostaa, mutta tänään on oikeesti ihan hulluna meininki. Hyvässä mielessä kuitenkin, siis aivan mahtava fiilis. Mennään sitten tsekkailemaan, mitä löytyy. Katsokaas hyvät ihmiset, kuinka paljon täällä tätä jengiä ihan oikeesti on lauantaina, eli tää messuhalli on ammuttu aivan täyteen. Ei siinä, täällä on tunnelma mielettömän hyvä, mutta väkeä on tosiaan niin paljon, että esimerkiksi jos haluat jonottaa tapaamaan idoliasi, niin se jono saattaa oikeesti kiertää tämän koko messuhallin ympäri, ja jono tietenkin estää ihmisiä kulkemasta paikasta toiseen. Tommi taas täällä, toinen päivä. Joo, täällä on avaruushorroria. Onko? No niin, hyvä. Ja hei, Rauli! Mitä sä äijä? No eihän tässä kummempia. Tuli vähän kattelee, että mikä on meininki. Mikä on seuraavana vuorossa? Mä kuulin jostain alienin jutuista vähän vihiä. Seuraavaksi Tommin kanssa pelataan vähän alienia ja katsotaan, että kuinka käy. Kuka kuolee ja kuka työnnetään
Mikä tää on? Ilmalukko? Ilmalukko. No niin. Kuka syödään, kuka työnnetään ilmalukkoa? Se on varmaan minä, molempia. No niin, loistavaa. Meinaatko vielä ostaa jotain? En mä varmaan. Katsotaan. Mikä fiilis tänään lauantaina? Liikaa väkeä, mutta ihan hyvä, että on väkeä. Oh, se on pääosa. Läski ei mahda kulukengät. Kyllä kovaa mennä kovinkoneella. No niin, 3 päivän Comic Con rupeama alkaa olla pikkuhiljaa taputeltu. Erittäin hyvänmielinen ja positiivinen tapahtuma, josta pidin erittäin paljon.
Suuren massan takia kaikki fanit eivät päässeet ikävästi kyllä tapaamaan idoleitaan, mutta niinhän se aina tämmöisissä menee. Ja ehkä tuota jonotusjärjestelmääkin olisi voinut miettiä vähän toisella tapaa, mutta hei, kaikesta oppii ehkä ensi vuonna sitten eri tavalla. Ja muistakaa, hyvät ihmiset, jos tykkäätte tämmöisestä matskusta, niin pistäkää peukaloa ylöspäin, jättäkää kommenttia kommenttikenttään sekä ottakaa kanava tietenkin myös seurantaa. Palataan taas asiaan muutaman päivän päästä uusien videoiden parissa. Heippa!